Joo, tässä ollaan. No, Ruotsi ja sen puolustusvoimat. No, nyt on kenraalimajuri eläkkeellä ymmärtääkseni Karlis Nereltniuk. No, en tiedä miten lausutaan, niin pitää Ruotsin puolustusvoimia riittämättöminen ja sanoo, että äänestäjien huijaamista, että Ruotsi ei pysty nykyisellä hädin tuskin puolustautumaan. Joo. Mitä sanoin, rajattuun Ruotsiin kohdistuva hyökkäykseen vastaaminen vaatisi 4–6 prikaatia, lisäksi joukkoja Tukholmassa ja Götlannissa, se toteaa. Ja nyt ei ole edes kahta toimintakykyistä prikaatia, yksi vaan. Toinen on edes saavuttanut kokonaisvahvuutta ja on kouluttamatta, niin kuin sanottiin, että joo. Ettei päästä aikataulussa ja no, kyse on resurssipulasta, niin kuin aina kaikessa, että kaikki haluaa jotain hienoa, mutta ne ei ole valmiina maksamaan siitä. Tämäkin on se perusjuttu, mitä on aina. Ruotsillahan on niin sanotusti no, paljon rahaa reikiä, jotka täytyy täyttää. Eli miten tätä tehdään? Se on kohtalaisesti pärin. No, en tiedä, siellä on tietynlaiset asuntovelkajutut, jossa maksetaan enää korkoja ja muita. Jos velkapommi räjähtää Ruotsissa, niin seuraus on sellainen, että sillä ei ole rahaa oikein mihinkään. Vähän aikaa ainakin. Ja nythän on se karmea tilanne, että siellä on lain mukaan ne kaikki maahanmuuttajat, jotka tuli sinne, niin täytyy kotouttaa, niin kantaväestö jää ilman niin kuin palveluita ja muita. Mutta kumminkin tämä maksaa kaikki ne rahaa, ja onhan niitä muitakin, mihin nämä rahat on menossa. Ongelma on siinä, että niin kuin aikaisemmin puhuttiin, se ei olisi pystynyt puolustusvoimat tekemään omaa selvitystä, paljon se tarvii rahaa. Ja nyt on oikeastaan pelätä, vaikka ne on jonkin verran tehty, että pitäisi tarvii resursseja, poliittista tahtoa. Ja, no, puolustus on laiminlyöty ja se pitäisi korjata ja mitä ei pitäisi mennä 10 vuotta sen tekemiseen, mutta nyt se pelkää oikeasti se, mitä se liittyy tämä kenraali, että kolmannen osapuolen kohtaamiseen haluaa lainata Ruotsin aluetta, jota voisi käyttää päävastustajia vastaan. Ja Venäjällähän tämä on täysin tietoisia, että Nato on lennettävä eteläisen Ruotsin yli, voidaan sitten puolustaa Baltian jäseniä. Joten Venäjä varmasti lainaa osia eteläisestä Ruotsista estääkseen Natoa puuttumasta asioihin Baltiassa, jos niin menee. Samoin se pohjoisen Norlannin kohteen kuuluvat uhat, että Naton kone käyttäisi konfliktissa Pohjois-Norjan tukikohtia, pyrkivät estämään Venäjän Kuolanniemenmaa sukellusveneiden ja lentokoneiden pääsyn Pohjois-Atlantille. Joo, ja no, joten Venäjä on käytettävä Ruotsin aluetta päästäkseen Norjan tukikohtiin käsiksi, että tämä on niinku aika hauska tilanne. Ja nyt kun tätä konfliktia niinku pelätään, niin jotain on tarvitsisi tehdä. Niin, jos sä tarvit, mitä, 4–6 prikaatia, että pystyt estämään keskitettyjä hyökkäyksiä ja sulla on joku yksi toimintakykyinen, niin tässä on pikkusia ongelmia. Ja niin kuin sanoin, Ruotsilla ei ole puolustusta tai armeijaa. On kyllä joitain, mutta se ei pysty toimimaan. Eikö siinä ollut joitain, että mitä sen koneetkaan ei lentänyt ajoissa tunnistuslennolle tässä viime vuonna, kun se, sitähän syntyi juttua. Joo, toivottavasti Suomi ei ota Ruotsilta hävittäjiä, musta tuntuu, että ne ei välttämättä ole ehkä ihan parasta laatua. Tai ainakaan ajatellut olosuhteita. Mutta tämä on nyt luonut pikkusen ongelman. Itse asiassa mua jäi mietittämään tässä yksi toinen tilanne. Armeijahan suojaa maata ulkoisilta, mutta myös sisäisiltä uhkilta. Ja minusta edelleen se Ranska eronneen sisäministerin sanat, että se rupeaa pelkäämään Ranskassa sisällissota maahanmuuttajien ja eri ääriryhmien välillä. Ruotsissakin on sama. En nyt puhu pelkästään maahanmuuttajista, ehkä jotain islamistia, mutta myös äärivasemmistosta ja äärioikeistosta. Mitä jos ne nostaa ja eri jengit ja muut nostaa päätänsä? Mä rupesin miettimään, että miten se Ruotsilla on niiden armeijan varikkojen ja asevarastojen turvallisuus. Mitä jos jotkut tahot päättää tehdä pienen murtokeikan? Kai ne on valvottuja ja turvassa. Jos ääriryhmät pääsee käsiinsä sotilasaseisiin, niin sitten on melkoinen sotku tulossa. Että miten tässä tehdään? Varsinkin jos tapahtuu, niin kuin jos taloudellinen romahdus, niin kuin jotkut sanoo, että vaikka uusi taloudellinen lama, ja se tulee niin pahasti. Nordeahan ei muuttanut, Walrus ei tuonut Ruotsista Nordeaa pois sen takia, että se halusi paremmat.
tai niin kuin isänmaallisuus tai muita. Se halusi ne, että Euroopan unioni takaisi, tai Euroopan keskuspankki takaisi sen Nordean rahat. Ruotsissa olevat, miten ne velat ja kaikki muu on perustuu siihen, velka, mitä se velkajärjestely, niin kuin sanoin, tai että maksetaan vain korkoja pois, tai ja omistus on mennyt ajat sitten. Saa nähdä, minkälainen sotku, jos Ruotsin talous, jos taloudellinen lama tulee nyt uusi, niin mä en tiedä, miten Ruotsille käy. Ja jos siellä sattuu, että rahoja loppuu, niin sulla ei ole enää rahaa maksaa eri ryhmille, niin kuin että ne olisi rauhallisia. Ranskassa näemme esimerkin. Koska, no, polttoainevero, niin kuin ne köyhät ja jotkut eri ryhmät, niillä ei ollut rahaa, ne ei enää pystynyt elämään säällisesti, mitä ne katsoi, ja lähti sitä mellakoimaan. Samoin siellä lähti niitä, joita verotetaan liikaa mellakoimaan, että ei tämä, että sä viet kaikki rahat, ja mä en pysty elämään, ja ymmärrät, miten on ongelma. Mitä jos tämä tapahtuu Ruotsissa, ja ei tule mitään, se ei voi kohottaa veroja, mutta se ei voi sitten maksaa tulonsiirtoja niille, jotka haluaa, ja on katsoa oikeutetuksi siihen. Yleensähän maksetaan niille, jotka aiheuttaa eniten vahinkoa. Tässä tapauksessa niin kuin, no, joihinkin maahanmuuttajalähiöihin, niin ne on pakko maksaa hiljaiseksi, muuten ne rupeaa riehumaan. Sen takia esimerkiksi Ruotsissakin tapahtuu sen takia, ulkomaiset journalistit ja reporterit saatettiin poliisien toimesta pois sieltä alueelta. Kun ne pelkäsivät, että jos ne menee kyselemään ja siellä syntyy kahnaus, niin ne paikalliset no-code zonen asukkaat aiheuttaa niin suuren ongelman, että siitä tulee karmea sotku. Eli on helpompaa, että ne journalistit ja reporterit pois sieltä. Huomattavasti helpompi. Mua jää nyt tässä vaivaamaan se, mitä jos tilanne Ruotsissa menee oikeasti, niin kuin Ranskassa, kunnon rauhattomuuteen, niin että poliisi ei enää pysty kunnolla pitämään sitä hallussa. Yleensä siinä vaiheessa sitten kutsutaan armeija tekemään tämän homman selväksi. Mutta mitä jos Ruotsissa ei ole kunnon armeija? En mä tiedä, pystyykö se nykyinen edes hoitamaan keskikokoista moottoripyöräjengiä pois päiviltä. Että tämä kohde huolestuttaa mua aika rajusti, koska miten se sisäinen turvallisuuden hoitaa? Jo nyt Suomessakin on poliisin resurssipula, ja Ruotsissa mä en tiedä, se on oletettavasti aika paha, koska siellä on niitä no-code-zoneja, että poliisilla ei ole valtaa, se ei mene edes tai pysty menemään ilman vahvasti menoa joillekin alueelle. Eli sekin on ylityöllistetty. Ja mitä jos tilanne kunnolla hajoaa? Niin kuin sisäisesti. Niin mä en tiedä, mitä Ruotsille oikein käy. Siitä tulee sellainen sotku, että sitä ihmettelee moni. Ja niillä ei ole kykyä rauhoittaa sitä. Ja yleensä tällaisessa tilanteessa kaikki on aikamoista sotkua, kunnes asukkaat itse joko, no, rupeaa päättämään, että okei, nyt tää loppuu, mä otan itse aseen ja ammun kaikki häiritsijät. Se, kuka se sitten onkaan, onko se ne menee kuin se islamistit, äärivasemmisto, äärioikeisto vai muunta anarkistiryhmiä, joitain kommunistimeitä tai muita vastaavia, vai vain joku paikalliset, jotka on vaan saanut tarpeekseen kaikista sotkusta. Niin silloin tilanteesta tulee paha. Yhteiskunta on menettämässä Ruotsissakin väkivaltamonopolinsa. Se ei pysty torjumaan ulkoisia uhkia, vakavia sellaisia, en tiedä pystyykö pieniäkään tällä tasolla. Ja sitten jos sisäisesti tapahtuu jotain isompaa, kaiken huippuna voi olla, että vielä kaupan päälle, niin tämä Ruotsin tilanne muuttuu katastrofaaliseksi. Sitten siellä on sellainen sisällissota ennen kuin uudet ryhmittymät ja muut jonkinlainen, joku saa sen väkivaltamonopolisia tehtyä muille. Ja se on melkoisen sotkun takana, että tämä on sinänsä huolestuttava. Ja sitten mua hieman hummittaa tästä Ruotsin armeijasta sen, liittyykö ne NATO? Mitä sä luulet Trumpin sanovan ensimmäisenä? Katsoo Ruotsin puolustusvoimia. Aha, mitkä puolustusvoimat? Okei, laittakaa ensin tuo minimi 2% ja pistäkää kunnon puolustusvoimat. Katsotaan parin vuoden päästä, jos teillä on kunnolliset, niin sit mä voin harkita. Niin, että en mä usko, että NATOkin on jotkut pääsyvaatimukset, ja tällä hetkellä iso osa ei edes täytä niitä minimivaatimuksia. Sitä se Trump on niin hemmet jäkäne, ja on päättänyt vetäytyä jo Euroopasta varmaan jossain määrin, joten ne kaikki eurooppalaiset on huomannut, että ei paska, meidän täytyy nyt itsekään huolehtia puolustuksesta ja minimivaatimuksista. Joo, sehän on ihan karmeita. Mutta katsotaan, miten Ruotsin tilanne menee. Pelkään pahinta.
Tässä kaikki. Jatkoja.